tultiin tänne vuonna 82 Kemijärjeltä asumaan. Ja jos lähdetään siitä, millaista elämä oli silloin, niin täällä oli ainakin kaksi kyläkauppaa. Oli posti, oli neuvola, tietenkin oli koulu käynnissä, oppilaita varmaan joku 30 vähintään. Sitten oli kirjasto, tietenkin oli koulun yhteydessä ainakin kaksi kertaa viikossa toiminnassa. Ja tietysti väkeä oli enää täällä kylällä asumassa. No se oli sitä aikaa ja elämä on muuttunut. Että väki on vähentynyt ja sillä tapaa, ja nämä edellä mainitut palvelut ovat periaatteessa kaikki poistuneet. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että elämä olisi sammunut kylältä. Minusta täällä on semmoinen hyvä yhteishenki ollut aina niin kauan kuin me on täällä asuttu. Siitäkin huolimatta, että vaikka me täällä asumme. Ja semmoinen eteenpäin menemisen mieli. Ja täällähän on Luusuan kylällä on hyvin paljon semmoista perinteistä yritystoimintaa. Ja minä luulen, että aikoinaan vesistön rakentaminen kaikkinensa loi semmoista yrittäjähenkeä, joka on jatkunut sitten seuraaville sukupolville. Ja näin ollen täällä tänä päivänä on myöskin tämmöinen hyvä yrittäjähenkisyys olemassa. Ja on perheyrityksiä, yritys ainakin yksi, ja sitten yksityishenkilöiden yrityksiä. Ja tietenkin paljon eläkeläisiäkin. Mutta positiivista tänä päivänä on se, että tänne kylälle on asettunut asumaan nuoria pareja, lapsiperheitä. Ja minusta tämä kehityssuunta on näitä osin hyvin positiivinen. Mieltä lämmittävä. Niin, näistä palveluista. Jos puhutaan tämän päivän palveluista, niin esimerkiksi kirjastoauto moninaispalveluineen toimittaa niitä asioita. Ja sitten esimerkiksi kaupassa käynnit ovat muuttuneet sillä tapaa, että ihmiset haluavat käydä isommissa kaupoissa. Ja hyvin on pärjätty. Myymällä auto aikoinaan oli tietenkin kaksikin kappaletta. Silloin 80-luvulla täällä liikkui. Nyt niitä oli ollut enää aikoihin liikenteessä. Mutta toki hyvä olisi, jos olisi kauppa olemassa, joka toimisi ja palvelisi asiakkaita. Mutta nyt elämme tätä päivää ja näin on. Mutta palatakseni vielä näihin kyläsuunnitelmiin, niin meillähän on tuossa vanha niin sanottu Matin mylly, Kulmungin Matin aikoinaan pyörittämä sähkömylly 50-luvulta 70-luvulla asti toiminnassa ollut, ja se on ollut tyhjänä. Ja tänä päivänä siitä on tarkoitus Leader-rahoituksella ja runsaalla talkootyöllä rakentaa kylätalo. Ja tämä on yksi tämmöinen yhteistyöhanke. Ja ilmaista yhteistyö ja yhteishenki ja tämmöinen projekti ei onnistuisi. Hyvillä mielin menemme eteenpäin. Asuen ihan luonnon kauniilla, laajalle levittäytyneellä kylällä vesistöjen varsilla. Vielä näistä vesistöjen varsista voi sanoa, että kuudetta kertaa täällä pidetään Luusuan luomu puolimaraton ja kympin juoksu. Ja tänä kesänä tämä juoksu toteutetaan pääosin näillä Luusuan penkoilla, jotka patopenkoilla, siis jotka luonto on verhonnut lähes luonnontilaiseksi
tai luonnontilaisen olotilaa. Ja näin me juosta hilputtelemme siellä tänäkin kesänä heinäkuussa jo kuudennen kerran. Jos ajatellaan vaikka tätä aikaa loppukevättä, täällä voi esimerkiksi hiihtää. Silloinkin, kun maastossa ei ole enää lunta. Esimerkkinä voi sanoa, että eilen oli 25. päivä toukokuuta. Silloin suoritin itse viimeisen hiihtoreissun Luusuan pohjissa makaavilla jäillä. No, kesäaikana tietenkin täällä on nämä penkka-alueet tarjoavat ihan kivaa ulkoilureittiä ja ajatus ja tarkoitus onkin, että niitä hieman kunnostettaisiin ja viksattaisiin yhä paremmaksi liikunnallisen tai liikunnallisuutta ajatellen ja sitten luonnonkaunetta ajatellen. Että tämmöisiä patopenkka-alueita tuskin kovin monessa paikkaa on tarjollakaan. Eli tässä on oikeastaan elementtejä, joita luonnon puolesta voidaan kehua ihan aiheellisesti. Ja sanoisin näin, että minun mielestä täällä on ihan kivoja ihmisiä, että siinä mielessäkin. Ja tämmöisiä majoituspaikkoja löytyy eri tahoilta, jossa ihmiset voivat viivähtää halutessaan. Että lyhyesti sanottuna lopuksi moninainen luonnon kauneus, siinä kai se Luusuan kyläalueen valtti, niin kuin monen muunkin kylän kohdalla on. Täällähän on tuo kappeli, nykyinen kappeli rakennettiin muistaakseni noin 25 vuotta sitten on valmistunut ja sen myötä kuorotoiminta on elpynyt ja on jatkunut niin, että Luusuan kappelikuorokin on ohittanut jo 25-vuotismerkkipaalun. Ja toki ennen sitäkin on ollut musiikkitoimintaa näin kuorotoiminnassa tai kuorotoimintaa ajatellen. Tämä kuorotoiminta on semmoinen hyvin sosiaalinen, ihmisiä yhdistävä ja ehkä sitä arkipäivää rikastuttava toiminta yhtenä arkipäivänä viikossa keskimäärin. Ja tietenkin nämä esiintymiset on sitten asia erikseen. No, musiikkitoiminnasta on jo perinteeksi tullut, että kylämuseolla pidetään ainakin yhdestä kahteen kertaan tämmöinen yhteislaulutapahtuma. Ja nytkin se on tänä vuonna 16. päivä heinäkuuta juoksutapahtuman jälkeisenä päivänä. Ja tämä on vetänyt sitten, viimeksikin oli pirtti täynnä väkeä, noin 60 henkilöä. Kävijöitä, lomalaisia, kiva nähdä tuttuja, tämmöinen ilmapiiri kesäillan vallitessa, yhteislaulun raikuessa. Nähdään seuraavalla kerralla. Kiitos.